Hyvät katsojat, tämän juhlaohjelman kunniaksi minä päätin keksiä jotakin todella erikoista ja niinpä tulin keksineeksi ikiliikkujan, joista nykyisin niin paljon puhutaan. Sitähän sanotaan, että ikiliikkujan keksiminen on niitä viimeisiä vaiheita ennen lopullista sekoamista, mutta minä voin taata, että minun keksimälaite myöskin toimii. Ja sanotaan myöskin, että ikiliikkujaa ei kukaan voi keksiä. Ja täytyy myöntää, että minultakin siihen meni melkein tunti. Ja sittenkin vielä meni 5 minuuttia, niin kuin löysin paperia kynään. No niin, ja tässä tämä ikiliikkuja on. Minä nyt kerron tämän toimintaperiaatteen. Tässä on tällainen pyörä, joka on akseloitu tästä näin. Ja pyörimissuunta on tämä näin. Ja täällä tällaisissa koteloissa on teräskuulia. Tämä teräskuula on tietenkin painunut tänne alas, kerran nämä liikkuu vapaasti tässä käytävässä. Ja tämäkin on vielä täällä alhaalla. Tämä seuraava alkaa jo hiljalleen siirtyä keskipistettä kohti. Ja tämä kuula on jo keskipisteessä, tämä täällä. Ja nyt alkaa se vaihe, missä tulee äly esille. Tämäkin kuula juuri olisi lähdössä liikkumaan tänne päin, mutta tässä onkin pieni este. Ja tämä pieni este pitää tämän kuulan paikallaan niin kauan, kunnes tämä käytävä on 45 asteen kulmassa. Silloin tämä kuula pomppaa tämän esteen yli ja lähtee menemään kiihtyvällä vauhdilla alaspäin. Ja tällä kohtaa on liipotin, joka on akseloitu tästä näin. Kun tämä painava teräskuula törmää tähän liipottimen tähän sakaraan, se painuu tuonne päin ja vastaavasti tämä pomppaa ylöspäin ja samalla se osuu jonkinlaiseen naolaan täällä sivulla. Ja silloin tämä potkaisee sille lisää vauhtia tämä liiputin. Ja sen jälkeen tulee taas uusi kuula ja uusi kuula niin, että tämä siis pyörii jopa niin hyvin, että tätä kerran vuodessa joutuu suorastaan jarruttamaan, ettei laakerit kuumene. No niin, ja sanonpa tässä saman tien muille ikiliikkujan keksille, että pankaa vehkeinen hyllylle vaan. Älkääkö ruvetkaa ainakaan tätä matkimaan, sillä patentti on haettu tänä vuonna. Ja tämän jälkeen tämä tullaan rakentamaan niin, että seuraavassa ohjelmassa sitten näette, kuinka lopultakin ikiliikkuja pyörii ilman mitään pelleilyä. Niin, että näkemiin kuukauden päästä. No niin, hyvät katsojat, ja nyt palataan siihen todella mielenkiintoisen aiheeseen, mistä minä viimeksi puhuin, nimittäin siihen ikiliikkujaan. Se ikiliikkuja on nyt rakennettu ja se pyörii. Ja aivan pian minä menen hakemaan sen näytteelle. No, kukas te olette? No, mä oikasin tästä tuonne toiseen studioon. Siellä nimittäin tehdään hauskaa viihdeohjelmaa. Terve meno vaan. Niin kuin te sanottu, niin... Siis, hetkinen, mistä mä olin just puhumassa? Siis, no, tämä häiriö nyt sotki taas. Anteeksi vaan, mutta nyt minä unohdin. Jatketaan kohta, kyllä se varmaan muistuu mieleen.